Moi, katsellaanpas helmikuun Glowbox. Ja tämä oli tällä kertaa Especially For Me Edition. Eli sen mukana tuli tämmönen vihkonen. Ja itsekään en ole tätä vielä katsonut, mitä täällä on. Joten kurkataanpas, jos saan tämän auki. Pieni hetki. Niin, ihan pientä hetkeä mennyt, mutta tässäpä se on. Eli paperi on tommonen söpön pinkki. Ja täältä näyttää sisältö. Kurkkaan lehtisen, että näen vähän tarkemmin, mitä se lupasi. Ja aloitetaan tuotelistan ensimmäisestä. Täällä on Lottie London kynsilakka. Ja tämä nimeltään Spring Break. Tämmönen pinkki. Ja tää on täysikokoinen, hintaa 599 puntaa. Sitten tämmös tuo. Philip Kingsleyn Moisture Extreme Conditioner, eli hoitoaine. Ja lähinnä Afrika ja Karibian hiuksille, mutta käy sitten ihan oletettavasti ihan suomalaisillekin hiukslaaduille. Ja 75 millin koko on täyskokoinen, eli tämä on juurikin 75 milliä ja hinta tällä on 9 puntaa. Sitten on saamassa tuo värikäs purkki. Ja tää on Fix and Rose Hand Cream in Roseberry, eli käsirasvaa. Ja tää on 20 milliä. Ja täysikokoinen on 80 milliä ja sen hinta on 8 puntaa. Sitten lämpäs tuo. Eli Palmer's Cocoa Butter Formula with Vitamin E. Ja käy käsille, kyynärpäihin, polviin ja jalkoihin. Ja 60 grammaa painava, eli oliko tämä? Kyllä, tämä oli 60 grammaa. Ja tälle on hintaa 2,25 puntaa. Sitten löytyy Evolve Hyaluronic Serum 200. Ja täysikokoinen on 30 milliä ja sen hinta on 28 puntaa. Ja tämä on 10 millin purkki. Tämä on muuten ihan lasia. Ja sitten viimeisenä on vaihtoehtoinen tuote. Ja minulle se oli Benecosin Natural Kajal Eyeliner in Brown. Ja tässä on 1,13 grammaa. Ja sen hinta on 3,95 puntaa. Eli tämä on ihan tämmöinen ruskea. Ja näytän tuosta paperilapusta ne muut vaihtoehtoiset tuotteet. Niitä on ollut taas useampi. Eli siitä löytyy Inlight Chocolate Face Mask.
tai Kiss Cosmeticsin Kiss Stick in Laid in Red. Se löytyy The Vintage Company Makeup Bag. What About Beauty Eyeshadow Pencil Duo in Kim. Ja sitten vielä viimeisenä Beyond Organic Skincare Organic Body Butter Top Toy. Elikäs tämmöinen oli tämä sisältö. Tällä kertaa täällä vihossa on yleensä jotain tämmöisiä juttuja. Tällä kertaa täällä on Balm Eau de Parfum Offer. Ja täältä voit sitten, että mitä tykkäsi boksista. Ja tämän kuun boksi on teemalla Relaxion. Ja minulla ei nyt sitä ensi kuun boksia pitäisi olla tullut. Siis tämän kuun boksia tulossa. Tietääkseni sen peruin. En ole varma, mutta luulisin, että ei tule. Mitäs mieltä olitte boksista? Oliko sisältö minkälainen verrattuna esim. Lipoksiin tai Look Fantasticiin? Kertokaa, ihastuitteko tai pistettekö miettimyssyn päälle. Tämähän on tosiaankin arvokkaampi kuin lipboks. Muistaakseni tämä helmikuun boksi maksoi 31 €. Ja ehkä sisälti postikulut siihen 31 €. En ole varma. Kannattaa vaan kurkkaamassa tuota Globuxin sivuilta. Oikein mukavaa torstaita.